best use of this tape by playing it at your regular bedtime. And due to the nature of my voice and the time you have chosen to play the recording, no doubt you will find yourself drifting into a deep, restful sleep. Use the tape periodically, perhaps once a week or once a month, as you feel the urge or the need or the desire. As this is a self-hypnotic tape, it is never ever advisable to be playing this recording in a moving automobile, or at any time for that matter when you wish to maintain full awakening consciousness. Sen piilotettu kasvot vaihdettu ja kasvot omat herätetty, menetetty osa niistä, joiden kanssa päivällä vielä eletty. Ensi kertaa vasta nähty ja silti jääty, alitajunta pysähdetty. Yritän nousta, en tiedä onko mieleni unessa. Yritän nostaa pinnalle tunteita päivällä koettuja, tahtoisin olla. Olla vaan rauhassa, mutta unen sirpaleet pyörii aina vaan ajatuksissa. Kaksi maailmaa kahdessa ajassa, muuksi muuttuvaa vuorotelle vallassa. Sekava tajunta, sekoitettu virta, kupera pinta heijastaa valoa.